Moikku kaikille! Mä teen tämän Tepsukan haastaman 36 random kysymystä haasteen, joten aloitetaan vastaaminen. Semmoset ihanan pitkät ja saa olla just siiliä, semmonen oikein tuuhea pitkä kiharatukka. Mä voisin laittaa tän kuvan tohon perään. No yleensä on mepakko. Läskikasa. Edelleenkin mä putsaan joka päivä korvat. Korkean paikan kammo. Ahtaan paikan kammo. Yöperhoset ja pellet. Mitä mä tykkään raiskata? Ehkä Robin punka, punka. Mini possu. Ihana. Semmonen oikein mintuvihreä mini possu. Mä yleensä teen näin. Lypin nenää. Tai sitten koko hieron korvia. Tässä, niin jos mulla on joku vieressä, niin oikealla puolella, eli missä on kaapit, missä on, pääsee kävelemään. Niin sillä puolella. Jänis, mut en muista mikä oli lempinimi. Pitää kysyä mut siltä. Yleensä se on jallukola, minkä minä tilaan. Mut jos minä en juo siis alkoholipitoista, niin kyllä se jahava tai kokiso. Puhistaa naama aamuin, eikö illoin ja aamuin. Esimerkiksi jos on meikannut, niin pois. Ei tuu sitä tehtyä joka. Tommonen. Minulla on tämmöinen vähän niin sanottu T-paita ja huivi. Ja kollitsit ja sukat. Ja tietysti alusvaatteet. Leipää. Baby. Sosi. Rinnat. Pumps, pumps, pumps. Sitä satteen tuoksua syksyllä, kun se sattaa, niin se tuoksuu hyvällä. Ja sitten varsinkin kesällä kanssa, niin kun sattaa sitä vettä, niin ihana raikkaus tulee, niin oh yeah. Oh yeah. No, mitä ilman mä vois poistua? No, avaimia, ne on tärkeet, pääsee takaisin sisälle, mutta puhelin on toinen kanssa. Eli kumpi? En mä osaa päättää. Kiinnihän nuo näyttää olevatta kiinni. No enpä oikeastaan, en mä niitä tarvii mihinkään ainakaan tällä hetkellä, mutta eihän sitä koskaan tiedä, vaikka joskus vois käyttää. Kyllä mä tykkään ehkä. Mä olen kohdannut jo tuon lauman ampiaisia, joten valitsen tuon. Kohtaisin mieluummin ison karhun. Sitä ei vielä tapahtunut. En mä nyt ihan aina, mutta suurimmaksi osaksi kyllä silleen. Dog voice. Ai luo. Eiköhän nuo lättänät enemmän on mun juttu, että tennari. Riikki. Mah, ihana. Rakastan penkkiä. Varsinkin tennareita. Ei näillä läskeillä koroilla kävellä. Kyllä mä joskus pienenä lapsena olen pissinyt, kun ollaan marjametässä tai sienimetällä oltu. Sään. Olen. Kyllä muistaakseni olen. Pentuna. Sänkysi. 1,20 m. Appelsiini tuore mehua, kahvia, vettä, leipää, mikä voi olla täysjyvä. Tai sit ruisleipää siihen, yksi pala juustoa, kalkkunaleikettä, salaattia, kurkkua, paprikaa ja sit joku hedelmä, appelsiini tai mantariini, puuro. Siinä oli nyt niitä, mitä mä yleensä syön.
suosittelen. Mut jos ihmiset haluaa amerikkalaisen aamupalan, niin kananmunaa ja pekonia ja leipää ja oikein semmoista rassasta paskaa ja kahvia. No, suomea kaikista parhaiten, englantia aika vähän, kun ei oo tarvinnut puhua. Muita kieliä en sit osaakaan. En mä tilaa mitään lehtiä. Kyllä, siellä tulee aina laulettu, kun se kaikuu sille ihanasti ja laulu kuulostaa niin mukavasti. Niin hyvältä. Kyllä uskon aaveisiin ja yliluonnollisiin asioihin, koska itse olen kokenut aika paljon kaiken näköistä yliluonnollista. No en mä toisaalta metsästä aaveita tai näitä hahmoja, mutta nää tulee toisinaan silleen, että mä välillä kokeilen kaikkea. Että mä saatan jutella näiden yliluonnollisten asioiden kanssa. Joskus tulee laulettua oikein silleen, että vaadadadada, joka vois lähteä jo tästä näin. Kyllä mä osaan kerralla vaikka mitä. Todella harvoin, mutta harvemmin, eli en. Olen aika monestikin käynyt viimeksi silloin 2012 joulukuussa. Että, mä en ole tehnyt ystävää, eli kahvi. Kahvi on parasta. Tässä oli kaikki kysymykset ja toivottavasti tykkäsitte vastauksesta. Minäpä haastan tähän Lapimonin ja ketkä katsoo tämän videon ja tekee videoita YouTubeen. Niin tehkää ihmeessä. Kysymykset näkyy tuolta kuvauksesta. Joten moikkuli moi!